mutta Kivelä pistää sitten määrämittaista eteenpäin, lähtee vaihtoon Kivelä kiekkoalueelle. Keupa pääsee ja Sato! Kohei Sato! Ja tämän kauden ensimmäinen maali Keurulla. Eilen iski Kajaanissa tämä hymyilevä, kohtelias japanilaishyökkääjä. Kuudes ottelu Keupassa, toinen maali, Kohei Sato. Ja kun tällä tavoin tarjoillaan tälle liukasliikkeiselle, hymyilevälle ja kohtelijalle japanilaiselle, on kyllä kohtelias, mutta ei näköjään, ei liian vieraskorja, kun tässä kuitenkin sitten tässä tilanteessa kiekon maaliin laittaa.